Se on morjentes morjentes. Ja terveisiä Tampereelta. Mä oon tässä aamuchäppäilyllä. Kello on about 6.40, 6.45 siinä hujakoilla. Ja mä näin jossain semmos kyssäri, mikä pitäisi nyt motivoituneena. Ja mä ajattelin, että mä teen siitä video, koska mulla on siihen hyviä tipsejä. Käydään ne läpi seuraavaksi. Eli mikä pitää sut kautta mut motivoituneena? Tietysti eri asioita eri tyypeille, mutta mä jaan nyt 5 kultaista tipsiä, mitkä pitää ainakin OJ motivoituneena ja OJ iskus. Mut hei, ihan semmonen ykkösasia. Tää on muuten aika nättiä Tampereen seutua. Mut hei, ihan semmonen ykkösasia. Sun pitää olla tavoitteita. Ne on mun mielestä ihan semmonen ykkösjuttu. Ja tavoitteet sun eri elämänasueilla, osa-alueella, niin olisi vielä parempi. Eli elämähän koostuu eri osa-alueista. Ja kaikille voisi asettaa jotain vähän, että missä haluaisi olla vaikka 10 vuoden päästä niillä jutuilla. Tai vaikka vuoden päästä, tai vaikka puolen vuoden päästä. Jotain semmosia suuntaviivoja sun pitää olla, koska muuten sä vaan ajelet vähän paikasta toiseen. Ainakin se on tosi iso riski. Jos sulla on joku tavoite, se on käytössä myös joku suunta, mitä kohti kulkee, niin sun elämä helpottuu huomattavasti. Ja numero 2 mä nostaisin semmosen asian kun idolit kautta esikuvat. Jotain tämmösiä esikuvia on hyvä olla. Ja tavallaan motivoi sua. Siinä on joku kivi, mä en tiedä näette, sitten mä potkasin jotain kiveä, ei välttämättä kuulu siellä kameraa. Jotain esikuvia sun kansi olla. Eli mullakin on skidistä asti jotain. Mä oon skidin pelannut lätkää myös, mä muistan mulla oli ovet täynnä tää lätkäpelaajien kuvia. Sitten vähän myöhemmin tuli skeittaus, sitten tuli jotain skeittamiseen liittyvää. Sitten nyt ehkä vanhemmita sitten tavallaan semmosia esikuvia tai semmosia, ketä katsoo ylöspäin, ketä opiskelee. Ja enemmän sitten tavallaan niinku yritysmaailmaan liittyviä, yrittämiseen liittyviä henkilöitä, bisnekseen liittyviä henkilöitä. Ja muutenkin vaan semmosia henkilöitä tavallaan, kenestä mä itse saan jotain. Toi tekee semmosia juttuja, mitä mä jossain vaiheessa haluaisin itekin tehdä. Tai jossain vaiheessa mä haluaisin olla tossa tilanteessa kuin toi. Eli tavallaan motivoi sua yrittää semmosia juttuja, mitä sä mahdollisesti haluisit. Eli ne, ketä sä tavallaan, ketkä sun esikuvia, nehän monesti on myös semmosia, mitä sä ite ihailet, minkä tyyppistä toimintaa. Et se on se numero 2 olisi ollut mulla, eli esikuvat. Sitten numero 3, niin mä nostan semmosia asiaa kuin liikunta. Et, niin kuin mä sanoin, mä oon skidistä asti harrastanut jotain liikuntalajeja. Ne on ollut vähän erilaisia, mutta se on ollut kyllä tosi iso tekijä mulle aina. Et siitä saa semmoista lisäpuhtia tosi paljon, et monesti vaikka, jos illalla olisi vaikka vähän nuutunut, sitten mun tapauksessa mä menisin vaikka skeittaamaan, niin mä saisin niin paljon lisäenergiaa ja lisäpotkua. Et se on semmonen yksi juttu, että kannattaa harrastaa jossain muodossa liikuntaa, se voi mitä vaan. Jotain semmoista, mistä dikkaat tietysti, ei kannata väkisin yrittää mitään. Se voi olla puntti, se voi olla jotain extreme juttua, se voi olla lätkää. Se voi vaikka pingistä, ihan mitä vaan. Jotain missä vähän pääsee liikkumaan ja saa ajatukset irti niin kaikista muusta. Sitten 4. asiaksi mä nostaisin semmosen, kun sun ympäristö missä oot. Mä hengaan nyt tässä näin mä oon muuten tuolla yöpymässä. Nähdään vähän näkyy ehkä siellä taustalla tuo Ilves-hotelli. Niin mä vedän tästä videon loppuun nyt ja mä pyörin tässä vähän ympyrää. 4. asia sun ympäristö. Eli mä tarkoitan sillä, onko sun ympäristö missä oot, onko se kannustavaa? Kummalla kädellä on parempi? Kyllä mä pidän tässä oikea kädellä. Onko se kannustavaa vai onko semmoista lannistavaa? Et jos sä ymmärrät, jos sä oot semmoisessa piirissä, missä sua kannustetaan ja tsempata, hei toi on hyvä juttu. Kyllä sä pystyt siihen tai muut vastaavaa. Tai vice versa, hei come on man, ei tosta tuu mitään. Että tää on ihan bullshittia. Niinku tavallaan sä ymmärrät kyllä, kumpi tavallaan kannustaa sua ja kumpi ei. Kannattaa pyrkiä semmosiin piireihin, missä sua kannustetaan, missä on kannustavaa tukea. Ja näin. Ja mä oon aina itse sanonutkin, että tavallaan parempi yksi kuin huonossa seurassa. Kyllä tää oikea käsi on parempi. Mä aina vähän otan tänne vasemmalle kädelle koko ajan, mutta tässä mä jotenkin pystyn pitämään tätä paremmin keskellä. Mut hei 5. asiassa mä nostan vielä tämmösen, mikä tuli vielä mieleen tossa noin. Että tavallaan semmonenhan on tosi iso
motivaatiolähde tai semmonen, että sä koko ajan varmasti pysyt jonkun asian raiteella, ei tee jotain asiaa, mikä vie sinua johonkin kohti. On semmoinen, että jos sulla on tavallaan sun oma elämää suurempi tarkoitus. Ja mikä nyt esimerkkinä voisi olla, vaikkapa, jos on vaikka lapsia, niin sitten vaikka se vanhempi voisi ajatella, että se tekee niitä lapsen eteen ihan mitä tahansa. Että se ei välttämättä se olisi se niinku oman itsensä eteen, vaan se haluaisi varmistaa, että lapsilla on vaikka hyvä olla. Jes, ja tosiaan ne 5, mitkä me käytiin läpi jo, niin nehän oli sitten noi tavoitteet. Ja mikä se 2 nyt olikaan? Mikäs se oli? Se oli esikuvat kautta idolit. 3. Liikunta. 4. Ympäristö. Ja vielä kirsikkan kakun päälle 5. Eli joku sua ittees suurempi merkitys. Mut tää video oli tässä. Vähän lämmittelee tonne. Tää on pikkusen galsa. Vaikka on kuule heinäkuu, mutta on tää aamutunnit on vähän galsoi. Ainakin joinakin päivinä. Mut ei kai siinä. Nähdään seuraavassa videossa. Kaikkea hyvää. Rauhan rakkautta.